Työjärjestyksen mukaiset aloite ynnä muut puheenvuorot käytetään sitten kokouksen loppuosassa, että olemme sopineet siis, että tässä välissä käymme maakunnallista markkinointiohjelmaa läpi ja meillä on täällä brändiesittelyä suorittamassa Jonne Saivosalmi ja Satu Laitinen. Aha, siellä istuvat niin kotoisasti päättäjien paikalla, että en meinannut heti tunnistaa. Toki huomasin vieraaksi kyllä, mutta tervetuloa, sydämestä tervetuloa tähän aiheen esittelyyn Varkauden kaupunginvaltuustolle. Meille on hyvin tärkeää tietysti, että Itä-Suomen ja Pohjois-Savon vetovoima vahvistuu ja myös kaupungin elinkeinopolitiikassa monin tavoin tähdätään luonnollisesti yhtä pitävällä tavalla asioiden edistämiseen. Tervetuloa ja kumpiko käyttää ensin puheenvuoro? Olette varmaan keskelläni sopinut. Joo, kiitos. No niin, Satu Laitinen, ole hyvä. Samalla voit esitellä itsesi vielä tarkemmin. Joo, hyvä juttu. Arvoisat valtuutetut, minun nimi on Satu Laitinen ja tosiaan tässä Pohjois-Savon maakunnallisessa markkinointiohjelmassa projektipäällikkönä. Minulla on mukana täällä tänään Jonne Saivosalmi, joka on meillä käytännössä ollut mukana tässä viime elokuusta lähtien, eli meidän strategisena kumppanina kaiken kaikkiaan viemässä tätä polkua eteenpäin. Meillä taisi olla esitysaineistokin siellä jossakin esillä, eli voitaisiin lähteä siitä eteenpäin. Lähdetään siitä filmistä. Niin. Joo. Minä olen Kuopion alue. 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 Sinä olet Kuopion alue. Sinä voit olla myös säälkeilyvapaan myyhykkeen suurlähettiläs. Hae mukaan Facebookissa. No niin, siinä johdantona keskusteluun. Eli tämä on osa meidän itse asiassa tällä viikolla käynnistyvää sisäistä lanseerausta. Eli yhtenä toimenpiteenä tässä meidän työssä niin on meillä sisäisten brändilähettiläiden etsiminen. Eli tämä työ itse asiassa käynnistyy huomenna nyt sitten tarkemmin. Oikeastaan antaisin tässä kohtaa puheenvuoron Jonnelle ja nyt täytyy sanoa, että jos on kysymistä, niin kannattaa kysyä sitten välissä. Aika paljon tässä on asiaa ja meillä on vähän aikaa, mutta vastataan mielellään teidän kysymyksiin sitten. Joo, teemme niin, että käytte esittelypuheenvuorot läpi ja sen jälkeen valtuusto kommentoi ja tekee kysymyksiä. Olkaa hyvä. Kyllä. No niin, arvoisat valtuutetut, hyvää alkuiltaa minunkin puolesta. Ja lähdetään tosiaan liikkeelle. Siinä näkyykin, ja ensinnäkin itse asiassa teidän pöydille on jaettu ainakin niin pitkälle, kun niitä esitteitäkin riitti, niin maakunnallisesta markkinointihankkeesta kertova esite, ja sitten myös tällainen materiaali oven kahvaan tai mihin tahansa kahvaan laitettava materiaali. Ja jos lukee näitä samoja asioita, eli Kuopion alue on tässä meidän maakunnallisessa markkinointikokonaisuudessa yhtä kuin Pohjois-Savo. Odottamattomia kohtaamisia on viestikärki, johon palaan tuossa esityksessä myöhemmin. Ja sitten Kuopio-Tahko-alue on tämä markkinointiallekirjoitus. Eli kuitenkin tällaista maakunnallista markkinointia, kun lähdetään tekemään, niin ei oikein sitä koko rotlaa, kaikkia kuntia, sinänsä vahvoja asioita voi siinä joka kohdassa nostaa esiin, vaan täytyy olla yksi allekirjoitus, ja tässä se on kulminoitu tuohon Kuopio-Tahko-alueeseen. Sanoin jo heti, että ei tarkoita sitä tietenkään, ettei maakunnan kaikista kolkista substanssiasioita, vahvoja, mukavia, kivoja asioita tulla nostamaan esiin, ei suinkaan, mutta ne allekirjoitetaan tällä brändikärjellä Kuopio-Tahko-alue. Mutta mennään eteenpäin. Eli täältä löytyy koko maakunnan alueelta huippuosaamista, ainutlaatuista asennetta, ja nyt on tullut aika kertoa siitä muille. Tämä on iso kokonaisuus, yhteensä sekä syntyvä Kuopion matkailun että sitten tämä Kuopion alueen maakunnallisen markkinoinnin yhteisbudjetti on noin 1,5 miljoonaa euroa. Ja se tullaan satsaamaan vuositasolla
lähinnä ulospäin suuntautuvaan markkinointiin ja viestintään. Totta kai alueella asiasta kerrotaan myös ja viestitään, ja niin kuin Satu tuossa kertoi, niin se filmi, minkä näitte, niin se on yksi esimerkki tästä sisäisestä lanseerauksesta, joka lähtee huomenna pyörimään myös täällä Varkaudessakin, niin elokuvateatterissa. Lähtee myös Iisalmessa, lähtee myös Kuopiossa. Miksi paikkaa kannattaa markkinoida? Varmaan teidänkin valtuustossa on ollut asia monta kertaa esillä aikaisemminkin, mutta tässä muutamia noin kertauksena. Eli alueiden keskinäinen kilpailu on kovaa, se on kovaa suhdanteesta riippumatta, osittain juuri siksi. Ja kiristyvä kilpailu osaajista leimaa ihan taatusti myös Pohjois-Savoa, tätä Kuopion aluetta. Meillä on listoilla noin 560 yritystä ympäri maakuntaa, paljon myös täältä Varkauden seudulta, jossa käydään neuvotteluja tähän osallistumisesta tähän maakunnalliseen markkinointiin. Ja osassa on jo nyt niin kuin nostettu esiin kissa pöydälle, että yksi sellainen resurssi, mikä on pullonkaulana, niin on osaajat, erityisosaajat. Toinen tärkeä asia, että maakunnan todellisia vahvuuksia ei tunneta. Mehän tehtiin aika laaja tutkimus silloin, kun tätä työtä valmisteltiin. Yksi oli, että Pohjois-Savoa maakuntana ei tunneta, mikä osittain johtikin siihen, että haluttiin nostaa tämä Kuopion alue kärjeksi. Voin lohduttaa, että muitakaan maakuntia ei tunneta sinänsä maakuntina, niminä, alueina, aluerajoina. Mutta voi sanoa, että niin kuin Pohjois-Savokin, niin tämä maakunnan tuote, osaaminen on varmasti paremmassa kunnossa kuin mitä se tunnettuus on. Tämä on niin kuin viestinnällinen mahdollisuus, se on samalla haaste, mutta se on mahdollisuus. Mutta nyt on tosiaan aika kertoa niistä hyvistä asioista. Siinä on paljon tekstiä tuossa slaidilla, mutta oikeastaan nostan sieltä esiin tämän ilmiöt. Elikkä me tullaan tarinoiden ilmiöiden kautta tässä maakunnallisessa markkinoissa aika paljon kertomaan asioita. Tuolla viimeisessä kappaleessa, kun kerrotaan, että mikä tämä kohderyhmä on, niin tämmöinen kattotason markkinointi, se kulminoituu kuitenkin eri kohderyhmille, niin kuin tuolla on, että tavoitteena saada yhdessä koko maakuntaa lisää positiivista huomiota, asukkaita, opiskelijoita, työvoimaa, yrityksiä, investointia. Ja matkailun osaltahan tämä hanke ottaa sen verran niin kuin kontolleen, että me pelataan, synkronoidaan hyvin yhteen niin kuin eri matkailutoimijoiden kanssa ja matkailuhankkeen kanssa ja myös sitten syntyvän Kuopion matkailun kanssa. Palaan vielä siihen näihin painotuksiin tuossa myöhemmin. Siellä on taas esimerkkejä hyvästä osaamisesta, on Andritzia ja Lignelpiispasta, Valiota ja Genelekkiä. No millainen on Kuopion alue? Sitä on mietitty erilaisissa työryhmissä ja pohdinnoissa. Ja tuolla on nyt tämmöisen sanapilven kautta nostettu esiin näitä asioita. Välitön, rento, määrätietoinen. Toi tärkeilyvapaus on sanana, terminä semmoinen, joka löydettiin tämän niin kuin brändityöskentelyn yhteydessä, joka tietyllä tavalla niin halutaan nähdäkin, että se päivittää tämän semmoisen savolaisuuden ja sen rentouden, lupsakkuuden, vaan uuden terminalle. Ja sitä kautta myös niin haetaan niin kuin vähän uutta eloa, uutta aikaa sille savolaisuudelle. Eli ollaan tärkeilyvapaita. Nyt kun ollaan kierretty siellä yrityksissä, niin hyvin moni yritysjohtaja on ensinnäkin allekirjoittanut näitä brändin ydinkohtia hyvin vahvasti, mutta myöskin sitten vähän niin kuin nostanut kättä pystyyn, että kyllä minäkin taidan olla tämmöinen tärkeilyvapaa johtaja ja sellaisena haluan myös esittäytyä. Huippuosaajien koti. Kuopio tutkitusti viime vuoden syksyllä tehdyssä laajassa tutkimuksessa, kaupunkitutkimuksessa, Suomen paras kasvuympäristö lapsille. Nämä on sellaisia asioita, että näistä kannattaa kertoa laajemmaltikin. Älykkäästi huumorinpitoisen nostan vielä tuolta, eli se on myös osa sitä vähän vanhaa ajattelumallia, vääräleuka savolaisukosta, niin tuodaan sekin, päivitetään sen niin kuin tämän päivän viestin kehyksiin. Nyt on paljon pientä tekstiä, mutta tärkeä kalvo. Eli tämän tyyppisen työkalun kautta me ollaan nyt haettu sitä, että mitkä on ne ylivoimatekijät, eli tämmöiset kovat faktat maakunnassa. Mikä on asemoituminen, eli asema markkinassa, Kuopion alue suhteessa muihin. Mikä on tyyli ja puhetapa tässä tulevassa markkinoinnissa. Tunnehyöty, eli tämmöinen
enemmänkin imaginäärinen hyöty, mikä jää ihmisille mieleen, kun ne käy täällä alueella, tavoite, mielikuva ja mitä kohti viestejä rakennetaan ja sitten arvot. Ja otan heti tuolta keskeltä, että näiden kombinaationa on syntynyt tämä ydinlupaus, eli Suomen kiinnostavimmat tarinat syntyvät erilaisista odottamattomista kohtaamisista Kuopion alueella. Nämä on erilaisia juttuja, joita tarinoitetaan tosiaan vähän niin kuin on makea ja suolainen ja on tota noin poikkitieteellisiä erilaisia asioita. Myöskin niin, että tullaan kohtaamaan nämä viestinnän kohderyhmät erityyppisissä medioissa ja odottamattomissa paikoissa, ehkä kuin mitä yleensä on totuttu tämmöisessä niin kuin paikanmarkkinoinnissa tekemään. Ylivoimatekijät oikeastaan haluan käydä ihan teidän kanssa läpi, koska näissä on käytetty paljon aikaa. Ja työryhmissähän on myöskin täältä teiltä, niin ohjausryhmässä kuin on projektiryhmässä edustajia. Ja näissä alaryhmissä, mitä on nuoret ja opiskelijat ja asumista ja tämän tyyppisiä. Eli huipputeknologian vientiyritykset koko maakunnan alueella on yksi tärkeä asia, joka tullaan nostamaan esiin. Suomen hyvinvointi, lääkealan ja turvallisuusosaamisen keskittymä, energia- ja bioteknologian suunnannäyttäjä, elintarviketuotanto, tutkimus ja jalostus Suomen kärkeä, Suomen paras kasvuympäristö lapsille, joka tuli jo todettua, Suomen laaja-alaisin yliopisto- ja työpaikkoihin johtavat kärkialojen koulutusketjut ja sitten tämä Kuopio-Tahko matkailukeskittymä. Ainutlaatuinen Suomessa, kuitenkin tämmöinen iso maakuntakeskus, kaupunki ja noin tunnettu iso matkailukeskus kuitenkin lähellä toisiaan. Semmoistakaan toista Suomessa ei ole. Oulu pääsee lähimmäs niin kuin Oulu ja Isosyöte, mutta ei ole kuitenkaan vastaava kuin Kuopio-Tahko. Asemoituminen, eli tosiaan miten tämä Kuopion alue asemoituu suhteessa muihin kaupunkiseutuihin. Tärkeilyvapaa vyöhyke ja elämisen taito täällä alueella synnyttää menestystarinoita niin henkilökohtaisessa elämässä kuin yritysmaailmassa. Ja sitten kaikki tärkeä lähelläsi, eli tämmöinen asia, mikä Suomessa aika monessa paikkaa on kyllä totta, mutta että tavallaan tämän substanssi ja sitä elämisen malli, elämisen taito, se synnyttää niitä menestystarinoita. Tyyli, henki, huippuosaamista, määrätietoinen, dynaaminen, rohkea, innovatiivinen, rento, välitön, älykkäästi huumoripitoinen, osa näistä termeistä, asioita mielenkiintoisesti yhdistävä. Ja sitten tuo tavoite, mielikuva on tärkeä asia, eli kun me tein sitä laajaa tutkimusta tehtiin, eli siinä oli, siis vastaajahan oli Kuopion alueelta, Pohjois-Savosta, Jyväskylästä, Jyväskylän alueelta, Pirkanmaalta, Tampereelta ja sitten pääkaupunkiseudulta. Ei suomalaiset näillä alueilla, ne ei tunnistaneet Kuopion alueelta tämmöisiä asioita kuin kansainvälinen, osaava ja dynaaminen, jotka kuitenkin näissä strategioissa, niin maakuntastrategiassa kuin eri kaupunkien kaupunkistrategioissakin on kuitenkin listattu semmoisiksi asioiksi, joita halutaan edistää, joita halutaan edustaa ja olla. Niin ne on meillä kirjattu tänne tavoitemielikuvaan. Ja ihan toi lause tuollaisena, että tärkeilyvapaa vyöhyke, jossa on tavoittelemisen arvoisia työ- ja opiskelupaikkoja sekä huippuosaajia. Tämä on asia, joka halutaan lyödä läpi. Tuossa just kun käytiin henkilökuntainfoa, niin Satu nosti esiin, että nousi tuolla niin siinä tutkimuksessa esiin, että nuorten keskuudessa nimenomaan, että vähän kysymykset, että onko niin kuin aivan uran kannalta itsemurha muuttaa tänne alueelle jostain muualta, vaikka Tampereelta. Te tiedätte, että ei ole, täällä löytyy semmoisia työpaikkoja ja urapolkua, että näin ei ole, mutta se asia pitää kertoa, viestiä tuonne eri kohderyhmille. Tämä on niinku se kokonaisuus, ja tosiaan tuo ydinlupaus vielä kerran näiden kombinaationa, että Suomen kiinnostavimmat tarinat syntyvät odottamattomista kohtaamisista Kuopion alueella. Osaaminen jatkuu, Jara, Tahkosafarit, Normet, Dimex. Miten tämä sitten esitellään, miten esittelemme itsemme muille? Eli tuossa on niin sanottu hissipuhe, oikeastaan se mitä äsken tuossa, mihin käytiin muutaman minuutin, niin hyvinkin paljon tiivistetymmin. Eli Kuopion alueen uniikki yhdistelmä onnellisia ihmisiä, rentoa asennetta, huippuosaamista, 5 T:tä, tiedettä, teknologiaa, taidetta, teollisuutta ja turvallisuutta. Täällä on myös turvallisuusalan klusteri. Täällä maakunnassa ihan selkeästi olemassa. Kuopion, Tahkon ja lähiseutujen muodostamalla tärkeilyvapaalla vyöhykkeellä asuu jo lähes 250 000 asukasta. Tervetuloa nauttimaan työstä ja vapaa-ajasta.
Tuo asukaslukukin on täysin tietoisesti otettu tähän mukaan, koska siihenkin liittyy harhakäsityksiä. Ei tiedetä, Kuopion kokoa ei tiedetä ihan kaupunkina, eikä tiedetä, että maakunnassa asuu 1/4 miljoonaa ihmistä, joka kuitenkin on peruslähtökohta monelle dynamiikalle, kaupan toimijoille ja tavallaan, että sattuu ja tapahtuu niitä positiivisia asioita. Siellä on Itä-Suomen yliopistoa, Kuopio Dance Festivalia, Profile Vehiclesia ja sitä onnellista elämää. Tuo käsiteltiinkin jo. Tuossa on nyt ajanpuutteen takia, en lähde käymään tätä sen tarkemmin läpi, mutta vähän niin kuin pidemmän tekstin kautta käyty läpi niitä yhdistelmiä. Eli Kuopion alueen kiinnostavuus liittyy pitkälti tämmöiseen sallivaan harmoniaan, eli just näitä vastakohtaisuuksia ja yhdistelmiä. Yhtä aikaa pientä, suurta, ortodoksista, luterilaista, itää, länttä, hauskaa ja huippuosaavaa, dynaamista ja lepposaa. Nämä on niitä lähtökohtia, lähdetään kertomaan. Substanssiosaamista ei tunneta. Se lepposuus, lupsakkuus kyllä niin kuin tiedostetaan, mutta yhdistetään näitä asioita ihmisten kautta. Tässä on tärkeä asia sinänsä, että ensimmäisen hankekauden, joka siis loppuu ensi kesään, niin siihen mennessä noudatettavat pääsisällöt, eli tuolla on tuo kattotason, tämä yleinen lifestyle, elämäntyyli, asenne, asema, onnelliset ihmiset, tärkeilyvapaa vyöhyke, ne menestystarinat, niin siihen on painotus 30% resurssoinnista. Yksi erittäin tärkeä ryhmä jo tässä alkuvaiheessa on nuoret ja opiskelijat, siihen 30%, eli minkälaisia opiskelumahdollisuuksia, minkälaisia ihmisiä täällä on tullut. Kerrotaan myös semmoisten nuorten tarinoita, jotka on tullut tänne muualta, viihtyneet, sijoittuneet yritysmaailmaan ja niin edespäin. Nuorison alakulttuureista kerrotaan. Ja 30% tuossa keskellä yhdistyy osaajarekrytoinnista 15% ja sijoittajien ja yrityspäättäjien viestinnästä 15%. Tullaan tekemään yhteisrekrytointia. Henkilöstöinfossa oli Navitas, kehityksen edustaja, ja hän nosti esille vahvasti, että tämä energivarkaus kokonaisuus, että siellä voisi olla nimenomaan tämmöinen yksi raami, jonka sisältä on nyt jo noussut, että tarvitaan tietyn tyyppistä osaamista. Tullaan tekemään ihan valtakunnan tason yhteisrekrytointia muun muassa. Siihen voidaan nostaa kylkeen näitä niin kuin opiskelulinjoja, esimerkiksi energiaan liittyen, eli tavallaan se koko koulutusketju. Ja sitten tosiaan tuosta sijoittajat ja yrityspäättäjät, tullaan tekemään investoreille materiaalia. Se on ehkä ainoa asia tässä ensimmäisessä hankekaudessa, joka liittyy myös kansainväliseen puoleen. Muuten tullaan tekemään valtakunnan tason Suomen sisällä näitä toimenpiteitä, viestintä- ja markkinointitoimenpiteitä, mutta investoreita voidaan houkutella tuolta ulkomailtakin. Ja matkailun osalta niin pelataan tosiaan yhteen, eli siihen on resurssoitu 10% tästä kokonaisuudesta. Ja tosiaan sen verran sanon, nostaa uudelleen sen summan, eli 1,5 miljoonaa euroa, yhteensä tämä hanke ja se Kuopion matkailu vuodessa saat panostaa viestintään ja markkinointiin tältä alueelta ulospäin suuntautuva viestintään ja markkinointiin. Vetovoimainen aluebrändi rakennetaan yhdessä ja niinpä senpä takia me ollaan näitä tällä kiertueellakin. Tämä on tärkeä asia tietenkin tiedottaa muutenkin, mutta myöskin sitten rekrytoimassa teitä, jotka olette oma alueenne vaikuttajia. Eli kaikilla on tärkeä rooli tämän maakunnan vetovoiman menestyksen rakentamisessa. Ja tuossa kohta kerron vielä lisää, että mitä tarkoittaa brändilähettiläät, mikä siinä filmissäkin mainittiin. Eli me halutaan tämmöisiä virallisia brändilähettiläitä, joita tullaan valitsemaan joitakin kymmeniä, joille annetaan jatkuvasti enemmän noin työvälineitä ja kättä pidempää sen työn tekemiseen. Ja sitten kaikki, jotka vaan haluaa viedä viestiä eteenpäin, niin kerätään niitäkin listoja ja pidetään heihin yhteyttä. Brändi syntyy käyttäytymällä, ei väittämällä. Eli pelkällä markkinoinnilla se tarvitaan totta kai tämä panostus aparaatti tähän, että päästään ulos, mutta se varsinainen lunastus tapahtuu sitten, kun me saadaan ne ihmiset täällä käymään. Tulee ne niin kuin matkailumielessä, asumismielessä, edes harkitsevat asumista, työpaikkamielessä, yritysten sijoittautumismielessä tai mikä tahansa kärki edellä. Eli tässä on nyt tästä suurlähettiläs-brändilähettiläs-asiasta.
brändilähettiläs on tämmöinen brändin vapaaehtoinen suosittelija ja tärkeilyvapaan vyöhykkeen puolesta puhuja. Näitä tosiaan, että virallisia haetaan semmoinen 20-50 kappaletta. Ja muutamiahan meillä jo onkin vähän niin kuin käsin poimittuna. Eli Satu voi oikeastaan käydä sen listan, eli siellä on... Joo, eli toki me tavallaan halutaan tähän tämmöisiä niin kuin tavallisia ihmisiä, se suurin osa, mutta jotta me saadaan tätä asiaa eteenpäin, niin tarvitaan tämmöisiä imankollisia. Eli esimerkiksi Marko Hietala on suostunut tähän työhön mukaan, Ritva-Liisa Pohjalainen, Marko Kilpi, monia pari muutakin henkilöä odottaa tässä vielä vastausta, mutta he on tietyllä tavalla meillä niin kuin aloittamassa, niin kuin näette tuosta videosta, siellä on myös niin kuin Kapaset, Hannes ja Sami mukaan, Atso Almelaa, tämän tyyppisiä henkilöitä. Ja lisää toivotaan. Mut mielellään nimenomaan elämän yritysmaailman, tieteen, taiteen eri aloilta, koska eri tarinat, eri ihmiset kiinnostaa taas sitten vastapuolella erilaisia ihmisiä. Mutta tämä lähtee, tämä brändilähettiläinen haku virallisesti siis huomenna liikkeelle, kun lähtee tämä alueen lanseeraus, tai alueellinen lanseeraus. Toinen asia, tärkeä asia on tämä Savo-ilmiö, eli kerätään nyt näitä Savo-ilmiöitä myöskin yhtä lailla poikkitieteellisesti, taiteellisesti eri asioista. On se sitten, liittyy se sitten se ilmiö yrityksen perustamiseen, opiskeluun, henkilökohtaiseen elämään, työhön, vapaa-ajan yhdistämiseen, keksintöön, mihin tahansa. Näitä haetaan myös sitten täältä alueelta. Ja parhaat, mielenkiintoisimmat näistä sitten kerätään yhteen ja kerrotaan valtakunnallisesti. Eli osahan me totta kai tässä substanssista niin kuin työryhmätkeenä tietää ja tunnistaa. Osa on semmoisia, joista on aika paljon ollutkin mediassa, sanotaan nyt joku Ponsse ja Genelec nyt esimerkkeinä, niin mielenkiintoisia ja yrittäjähahmoja ja tuotteita. Mutta sitten paljon siellä on siellä pinnalla semmoista, mistä ei niin kuin ehkä alueellakaan tiedetä tai tietää vain osa, niin nostetaan niitä sitten esiin. Kerätään ja nostetaan. Mutta tässä oikeastaan kohtuu napakasti tämä niin kuin kokonaisuus, ja meillä ei ole tässä sitä markkinointisuunnitelmaa, sen enempää nyt tänään tarkoitus esitellä, mutta sen painotukset, mitkä kävin läpi, niin sen mukaisesti tässä on nyt sitten ensi kesään asti tarkoitus tehdä erilaisia toimenpiteitä tosiaan Suomen sisällä. Sen verran vielä aikataulusta, että alueiden lanseeraus tosiaan lähtee liikkeelle huomenna ja kestää noin 3-4 viikkoa. Kuopion alueella, siis Pohjois-Savon sisällä, ja sitten valtakunnan lanseeraus lähtee liikkeelle lokakuun loppupuolella. Kuopionalue.fi-sivusto aukeaa huomenna, tämä mainittu Facebook-sivusto, hankkeen Facebook-sivusto on jo auki, mutta huomenna sinne ryhdytään sitten ohjaamaan enemmän väkeä. Mutta nyt oikeastaan sitten, jos sopii, niin kysymyksiä, kommentteja. Kiitos, niitäkin varmaan tulee, mutta tehdään kuitenkin niin, että me saadaan liimattua tätä Kuopio-brändi-kokonaisuutta myös tähän meidän omaan elinkeinopoliittiseen ja matkailunäkökulmaan ja kehittämiseen niin, että otetaan tähän perään kuitenkin nyt nopeat semmoiset kommentit tästä brändistä ja sen meitä kohtaan liittyvistä ehkä napanuorista niin, että käyttääkö kehitysjohtaja Rauno Asikainen ensin puheenvuoro ja sitten Tarja Koskimaa Navitaksesta tuo semmoisen, sanotaan vähän niin kuin sitä matkailun etulinjan, eturintaman näkökulmaa tähän meidän näkökulmasta. Sitten sen jälkeen mä luulen, että me saadaan niin kuin vähän laajemmin tämä keskustelu. Joo, Asikainen, ole hyvä. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, niin kuin tässä saatiin kuulla tämä lyhyt briefi, että tässä haetaan itse asiassa samoja asioita, joita me tässä meidän omassa strategiatyössä koettiin puutteeksi, että välttämättä ei tiedetä edes itse, että mitä meillä on tämmöisiä ylivoimatekijöitä, meidän kilpailukykytekijöitä, ja nythän tässä maakunnan tasolla haetaan itse asiassa samoja asioita. Että tavallaan niin kuin tämän meidän strategian konkretisoimisen menetelmä tai jatko tässä, mä näen tämän erinomaisena asiana, ja
kuitenkin puhutaan niin isoista asioista, tässä niin kuin kuultiin tämä projektin koko noin 1,5 miljoonaa euroa. Meille tämä on maksanut ehkä 20-30 000, jatkossa vaatii muutaman tonnin meiltä lisää rahaa. Että jos me itse olisi tällaiseen lähty, niin ei meidän voimat olisi riittänyt. Että ehdottomasti pitää olla maakuntataso tässä takana. Ja aina kun sovitetaan yhteen, niin me on jouduttu vähän tekemään tietysti kompromisseja, mutta yritetty ajaa tätä Varkauden meidän seudun asiaa tässä. Mietittiin näitä pääotsakeita näissä projektien ohjausryhmissä aika tarkkaan. Mietittiin Savoa, sitten mietittiin ihan objektiivisesti, että meillä on ainakin 10 erilaista Savoa. Ja nämä tutkimustulokset viittasivat, että tämä Kuopio-alue, Kuopio Region on se tunnetuin osa näistä ja selkeästi kohdennettavista. Siitä syystä on päädytty tähän sisältöön ja se on ollut se lähtökohta. Meidän kärkemme siellä, me on puhuttu näistä energiateknologiasta, metsäteollisuudesta, me ollaan keskellä Itä-Suomea. Itse koen, että ne on aika hyvin siellä sisällä. Ja nythän tähän saakka on haettu näitä sisältöjä, ja nyt on aika selkeä suunnitelma jatkoon, niin että nyt se tulee niin kuin toisaalta auttaa tätä meidän sisäisen hengen, spiritin parantamista, tullaan valtakunnan tasolle, ja sitten valituissa kohdeteemoissa, niin kuin kansainväliselle tasolle näin invest in asioiden kautta, jotka meillekin on tärkeitä. Mehän on tehty koko ajan myös omaa työtä itse asiassa näillä kaikilla sektoreilla, että itse näin, että hyödyntää meitä on hintansa väärti. Kiitoksia erinomaisesta liimauksesta nyt tähän, niin kuin tähän yhteiseen työhömme. Ja Tarja Koski, mä olen hyvä, kerro miltä se näyttää siellä matkailun etulinjassa. Kiitoksia. Rauno tuossa jo tyhjensikin melkein potin, mutta siitä nostaisin muutaman asian, eli nimenomaan se, että korostan, että tässä markkinointihankkeessa ei ole kysymys matkailuhankkeesta, vaan se, että niin kuin Jonne ja Satu tuossa toivat ilmi, niin se on osa tätä kokonaisuutta, mutta toki niin, että me hyödymme molemmat siitä, että me yhdessä näitä asioita edistämme Kuopion alueen nimikkeen alla. Ja oikeastaan semmoisen asian haluaisin tuoda vielä esille, että tämähän ei millään tavalla tarkoita sitä, että meidän pitäisi omat toimet lopettaa. Eli niin kuin Rauno sanoi, että yhdessä olemme tehneet myöskin näiden asioiden eteen aikaisemmin töitä, niin päinvastoin meidän pitäisi nyt, jotta me saisimme mahdollisimman hyvän hyödyn, niin jatkaa näitä omia toimia täällä. Ja luonnollisesti, kun siinä on tämä markkinointihanke tukena, niin hyöty on sitä suurempi. Matkailupuolella meillä on vahvuuksiksi nostettu luonnollisesti tuo Vitostie, Sampia, Kaviaari ja tuolla tapahtumapuolella Vekara. Ja ne kaikki tulevat näkymään tuossa myöskin tässä markkinointihankkeen matkailu- ja muissa osioissa, mihin ne pystytään mukavasti yhteen liimaamaan. Ja Rauno tuossa mainitsi tuon Investin-toiminnan, niin meidän suuri hanke tuolla Varkausmäki-Kopolanniemi-seudulla on luonnollisesti meidän oma työnimellä Varkauden Välke-hanke, ja se on nyt mukana meidän Itä-Suomen Investin hankkeessa yhtenä matkailukohteena, eli yritämme saada sinne kansainvälisiä investoreita yhtenä esimerkkinä näistä meidän omista toimenpiteistä. Tässä lyhyesti. Kiitoksia erittäin napakoista ja hyvin jäsentyneistä puheenvuorosta. Toivon, että voisitte kuitenkin ottaa ylös näitä kohta tulevia kommentteja ja kysymyksiäkin. Itse asiassa olisin itse aloittanut. Tämähän on monella tavalla lähestymistavasta nyt vähän kiinni, miten painotetaan. Se on selvää, että me tarvitaan tätä. Tämähän on myös maakunnallisesti yhteinen linjaus, myös poliittisesti tätä Kuopion tahkon ja oman maakunnan tunnettavuutta on lisättävä. Toisaalta on myös aiheellisesti kysytty, miksi Itä-Suomi ei riittävästi esiinny ylimaakunnallisella tavalla, että se olisi ehkä kansainvälisesti vielä vetovoimaisempaa. Ja nyt kun tämä Katse pohjoisen ohjelman työpapereita on katsonut, eli tämän Backmanin työryhmän papereita Temin puolella, niin siellä on vähän huolestuttavaa se, että siellä on ihan hyvä, että siellä on tahkoa, mutta siellä ei kaikessa luonnoksessa välttämättä ole kolia. Ja jos ajattelee sitä, että Itä-Suomen vetovoimaa ja meidänkin alueen vetovoimaa kehitetään, niin meillä pitäisi tämä ylimaakunnallinen ote kyllä näiden ankkureiden ja vetureiden osalta kyllä olla hyödyttävässä. Ja sitten isoin kysymys on se, että kun tuolla maailmalla liikkuu, terveisiä vaan Kiinasta, kansankongressista,
niin kyllä sieltä korkea herrasmies lupasi tulla ehkä Saimaalle vieraaksi, en mä kutsunut Varkauteen tai Kuopioon. Eli tämä Saimaa-brändi. Eli tämä on nyt pieni ongelma, siis tässä Kuopio-brändissä ja Tahko-brändissä ei puhuta Saimaasta. Ja meidän pitäisi tämä Saimaa-brändi kyllä ottaa semmoiseksi ylänimittäjäksi jo jonkun verran. Eli haastasin pikkusen tätä katsetta vähän niin kuin korkeammalle kuin me nyt tehdään. Sitten tuossa Asikainen viittasi hyvin ja myös Tarja Koskimaa tähän logistiikkaan. Meillä on erinomainen sijainti. No meillä on Tahkossa, Tahkolle rakennettu Juankoski-Tahko-kanava, on tehty terminaalit lentokentälle. Me luemme Helsingin Sanomista mainoksia, lennän Ranskaan ja ajan laivalla, suomalaisella laivalla, Ranskan jokia. En ole nähnyt yhtään ilmoitusta, että lentolaiva lento Suomen suuntaan. Ja miten te olette tässä brändissä, että logistisen puolen ottanut esille, voi sanoa näin, että Tahkoa, Kolia ja Saimaata ei voida viedä Kiinaan. Eli näitä pitäisi niin kuin ehkä paremmin nyt vielä ottaa esille. Mutta erittäin hyvä. Ja sitten näytti olevan, että täällä on enemmän lähettiläiden titteleitä jaossa kuin ulkoministeriössä lähiaikoina, mutta tämähän on hyvä asia. No Pekka Keto oli ensimmäinen puheenvuoro. Ihan mielenkiintoinen juttu ja ihan sama, mitä Kari tässä nyt ottaa esille, niin tämä Saimaa, mä tuon sen sitä kautta, että kun meillä on kuitenkin yhteistä aluetta, on Vehmersalmi, eli puhutaan Soisalon saaresta, mikä on kyllä ihan oikein tunnettu paikka ulkomaillakin, että ei vaan Kuopio Tahko, niin sitä kautta voisi sidota tämän Soisalon saaren ympäristö, koska se on, Vehmersalmi on Kuopio, nyt ollaan täällä Varkauden valtuustossa puhumassa, se hyödyttää sitä Soisalon meillä esimerkiksi Kangaslammen aluetta, Saimaa tulisi sitten jo ja sen jälkeen kanavat ja sitten tämä Savonlinna-brändi, että periaatteessa mehän saadaan Itä-Suomi, jos me tehdään näin, niin kuin Kari sanoi, että tehdään Kiinalle, Suomi on kuitenkin hyvin pieni paikka, että tulee ne mihin tahansa, niin ne voi käyttää tämän kaiken sillä yhdellä mainoksella, jos ne kerran tulee tänne käymään. Sitä kannattaisi niin kuin ihan oikeasti tähän brändiin lisätä, niin se tunnettavuus tulisi sitä kautta myös tämä Saimaan tunnettavuus. Ja matkailumahdollisuus, täällä on hyviä yrityksiä, mitkä odottaa hyviä asiakkaita. Ja valtuutettu Tuovinen jatkaa. Arvoisa puheenjohtaja. Ja kysyisin tuossa hankkeen suunnittelijoilta ja koordinaattorilta. Me luimme pari viikkoa sitten lehdessä eräästä Silent-hankkeesta. Eihän tästä nyt ole tulemassa samantyyppistä hanketta. Että minä ymmärrän sen, että ilman tällaista isoa vetovoimatekijää ei tämä alue pysty kasvamaan. Olemme sen 250 000 hyvin pitkään, jollei tänne oikeasti satsata, mutta edelleenkin 1,5 miljoonaa tällaisena kansainvälisenä hankkeena on kovin pieni rahasumma, että millä te meinaatte sen 10 miljoonaa saa kasaa, että sen näkyisi myös ulkomailla. Kiitoksia valtuutettu Virve Olli, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kysyisin, että kun täällä on otsikoissa teidän materiaalista, mistä on Kuopion alueen brändin ydin tehty, onko tuossa logossa tai mikä tuo nyt on, missä lukee Kuopion alue Tahko, niin se Tahko nousee siinä niin voimakkaasti esille, ja kuitenkin koko hankkeessa käsittääkseni matkailun osuus on tuommoinen 10%, että jotenkin se Tahkon tuleminen tuossa noin voimakkaasti esiin, ainakin itselläni karahti kovastikin, että muuten koko ajatus on erittäin hyvä, ja meidän pitää nähdä laajemmin alueasioita, mutta että erittäin petollista nostaa tällainen tietyllä tavalla kiisteltykin sana kuin Tahko sinne pelkästään, kun meillä on niin paljon muuta hienoa tässä, jota meidän kannattaa markkinoida ja kehittää. Kiitoksia. Ja valtuutettu Koivula. Niin, herra puheenjohtaja, parikymmentä vuotta sitten olin hyvin keskeisesti mukana Ilostalomaan Itä-Suomessa brändissä, ja se lienee niitä Lapin ohella tehokkaimpia brändäyksiä, mitä matkailualueella on aikanaan tehty, ja se hajosi sitten paljolti siihen, että Saimaan alueen tietyt alueet, Savonlinna, myöskin Kuopion alue, alkoivat näkemään itsensä suurempana kuin Saimaa sinänsä. Ja semmoinen hyvin tehokas ja hyvä yhteistyö näiden alueiden kesken hajosi, ja ei sitä sen jälkeen ole saatu vielä takaisin. Mutta mä uskoisin, että
tämän tyyppisellä toiminnalla, mitä nyt Kuopion alueella halutaan tehdä, niin on kantavuutta. Ja kun siinä on mukana selkeästi paljon muutakin kuin matkailu, niin sen osalta tarpeita on. Mutta toivoisin, että tällä Kuopion alueella ei nyt kuitenkaan sitten sorruta siihen samaan kuin siellä Saimaan alueella, eli eri alueet alkavat sitten kuvitella vähän enemmän kuin ovat olemassa, myöskin ydinkaupunki Kuopio mukaan lukien paljon enemmän kuin itse asiassa ovat. Eli siellä on se siemen, että sekin alkaa hajoamaan, mutta yritetään pitää se nyt kasassa. Kiitos ja valtuutettu Arni, ole hyvä. Kiitoksia. Tämä on aika iso alue, mikä tässä nyt on, koko brändi. Siis oikeastaan tämä matkailu on vain osa sitä brändiä, mutta se koskee erityisesti myös Varkautta. Ja Varkaushan on osa tämä Saimaa brändiä nimenomaan. Yksi asia, jos nyt matkailusta puhutaan, vaikka se on vain osa siinä, niin tännehän tulee maailmalta kansainvälisesti katsoen vain rikkaita ihmisiä lainausmerkeissä ja tämmöisiä erityisharrastuksiin perehtyneitä ihmisiä, kuten veneillä, vesillä tai jotain erämaamatkailua tai jotain muuta. Itse asiassa jossain Keski-Euroopassakin niin Kuopio on melkein sama kuin Lappi, eli ei sillä niin suurta eroa ehkä heidän silmissään ole. Mutta suurin ongelma, mitä satun tietämään tässä asiassa, on yleensä niin kuin saada nämä pienyrittäjät jotenkin toimimaan niin kuin tämän matkailun keskellä logistisesti. Niin kuin varmasti tunnette tämän asian oikein hyvin. Varkaudessa on varmaan aika vähän pienyrittäjä matkailualalla. Että oikeastaan heidän ääntään, jos niitä yleensä on, niin haluaisi kuulla kyllä jonkun verran tässä asiassa. Ja toiseksi vielä se, että jollakin lailla niin kuin Kuopio ja Varkaus, niin meidän brändit varmaan eroaa aika tavalla, jos ajatellaan, että me ollaan Itä-Suomen teollistuneen kaupunki ja meillä on tämä energia ja yleensä teollisuus, energiateollisuus ja teollisuus on tärkeä, että sehän on niin kuin, taas niin kuin työpaikkojen kannalta ja tällaisen kehityksen kannalta se on niin kuin semmoinen oleellinen asia, miten se brändätään vähän eri tavalla kuin joku Kuopio, että me ei sovita ihan niin kuin samaan kuppiin samojen sanojen sisälle, vaan sitä täytyy jollakin tavalla pystyä eriyttämäänkin. Että kuopio.fi, niin missä siellä näkyy Iisalmet, Varkaudet, me ollaan kuitenkin isoja kaupunkeja, mutta kaupunkeja kumminkin tällä alueella. Ja tuo Itä-Suomi yleensä on tärkeä kokonaisuus. Kiitos. Ja vielä valtuutettu Paananen, ja sitten siirrymme kommentteihin vastauksiin. Arvoisa puheenjohtaja, kiitoksia hyvästä esittelystä. Itse ajattelin sitä, että onko tämä markkinointisuunnitelma sitten mahdollista jossain nähdä, kun tässä kuitenkin päättäjän ominaisuudessa ollaan, vaikkakin tärkeily vapaasti pyritään olemaan. Mä tykkään siitä, että tehdään tällaisia hankkeita sen tähden, että jos tässä jokainen kunta yksinään ponnistelisi näiden samojen asioiden tiimoilta ja just niin kuin tuossa Koskimaa mainitsi, niin se ei ehkä tuota ihan niin paljon, mutta kuitenkin, että niillekin on se tila siellä, että tämä tämmöinen tavalla, että yhdistetään, niin saadaan vähän enemmän, että 1+1 on enemmän kuin 2 tällaisessa tapauksessa hyvin usein, kun se onnistutaan sitten tekemään hyvin. Ja haasteena mä näen sen, että saadaan toi Savo-ilmiö sitten käyntiin tämän hankkeen tiimoilta myös niin, että se lähtee jollakin tavalla itseään rikastuttavasti menemään sitten eteenpäin. Että todella, todella hyviä asioita, mutta niin kuin puheenjohtaja totesi, niin se Saimaa minunkin mieltä tässä myös vähän painaa, kun se puuttuu siellä, mutta ei estä silti suhtautumasta myönteisesti tällä hetkellä tähän asiaan. Kiitos, ja viimeisen sanan haluaa sanoa valtuutettu Kujanpää, ole hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tuo oli ihan hyvä tuo lähtökohtaisesti tuo esitys ja tuo brändäys. Itselle siinä kuitenkin niin kuin kaksi asiaa nousee esille, että kun siinä on yhdistettynä tietyllä tavalla kaksi eri kohderyhmäaluetta. On tämä matkailualue, joka on laaja markkinointialue, se on kotimaalaisille ja se on ulkomaalaisille kohdistuva. Ja sitten meillä olisi tärkeää, niin kuin tuossa tuli esityksessä brändäyksessä esille, tämän maakunta-alueen teollisten ja
opiskelupaikkojen markkinointialue, eli kohdistettuna tällä tavalla, niin mä vaan sitä ajattelen, että kun toi on nyt yhtenäisesti saman alla, eli kuinka siinä riittää, ettei se nyt kilpisty toiseen suuntaan pelkästään tai toiseen, ne pitäisi olla niin kaksi selvästi erillään voimavarat kohdistettuna vain matkailu, koska juuri tässä tuli esille tämä matkailupuolelta, niin se ei onnistu meille pelkästään tällä maakunta-alueella, koska se pitää olla laajempi, niin kuin täällä tuli esille, tämä koko Saimaa-alue ja Itä-Suomi. Mutta sitten niin kuin se, mitkä kohdistuu työpaikkoihin ja opiskeluun muuhun, niin se on tämän maakunta-alueen, eli tämän alueen tiimoilta. Ja silloin tässä on niin kuin, siinä myös tämä on vähän ongelmallinen kokonaisuuksien kannalta hahmoteltuna tämä kuvio. Ja nyt kun esitteitä tehdään brändäystä, niin siinä niin kuin livetään niin kuin kaksi eri osa-aluetta. Vähän on niin kuin eri mittasuhteissa toisiinsa nähden. Eli tässä on aika ratkaiseva, miten toteuttaa. Kiitoksia. Niin kuin kysymyksestä hyvin samansuuntaisesti näkyy, niin tämä on kovista vaikeuksista huolimatta Itä-Suomen teollistuneen kaupunki, joka on aina tiennyt, että leipä on haettava maailmalta. Ja tämä on myöskin keskellä Itä-Suomea oleva kaupunki. Ja tässä tällä tavalla minusta tuli aika lailla teille nyt sitten haastetta nähdä tätä asiaa. Ja aloittaako projektipäällikkö Satu Laitinen? Ole hyvä. Kiitoksia. Erittäin hyviä kysymyksiä. Jos aloitan tästä Saimaa-asiasta, eli tosiaan ei tullut meillä ehkä esille tuossa, mutta jos niissä mietitte niitä tarkemmin näitä kohderyhmäkohtaisia juttuja, niin alueen vesistöt on mainittu, mutta ei ehkä sillä Saimaa nimellä. Eli täytyy sanoa, että tässä esimerkiksi tuolla Etelä-Savon maakuntahan omaa Saimaan maakuntabrändäystä tehnyt tässä, ja heidän kanssaan on jo muun muassa tavattu ja mietitty, että olisiko jotakin yhteisiä asioita siellä sitten tulossa. Mutta nämä matkailuasiat Tarja voi varmaan kertoa tarkemmin, mutta tavallaan kun ne on tietyllä lailla koko meidän maakunnassa tällä hetkellä murroksessa, niin ne on vähän niin kuin jätetty. Odotellaan, että tehdään päätöksiä sen asian suhteen. Sitten näistä euroasioista, eli tämä 1,5 miljoonaa, mikä meillä nyt on tässä menossa, niin on suunnattu pelkästään kotimaahan. Eli kansainväliset toimenpiteet on tarkoitus sitten mahdollisesti aloittaa jatkohankkeessa, jota me itse asiassa ohjausryhmälle esiteltiin tässä niin kuin viime viikolla. Ja jos maakuntaliitto suhtautuu positiivisesti, niin sitten lähdettäisiin viemään niitä asioita eteenpäin. Eli tosiaan se 1,5 miljoonaa on suunnattu nyt ihan puhtaasti kotimaan markkinointiin tällä hetkellä. Ja sitten tästä logo-asiasta, sitä on tosiaan meilläkin keskusteltu paljon, että mikä sen tahkon lisäarvo, mutta nähtiin selvästi, että se ei ole pelkästään matkailullinen lisäarvo, vaan sitten, että meillä on paljon henkilöitä, varsinkin siellä nuorissa, jotka on ehkä käyneet tahkolla, mutta ei missään muualla tällä alueella. Eli puhun nyt alueen ulkopuolelta olevista mielipiteistä. Ja tuosta logosta vielä sen verran, että me on tosiaan tehty siitä itse asiassa kaksi versiota, että on se Kuopion alue ja sitten on Kuopio-tahkoalue. Eli on tullut yrityksiltä kommenttia siitä, että hekin haluaa kuitenkin, jos haluat ottamaan oman yhteismarkkinointiin sen käyttöön, niin miettiä, että missä kohtaa on relevanttia käyttää sitä tahko-nimeä. Ja se on juuri näin, että se on tietyissä kohderyhmissä se kannattaa ottaa mukaan sinne, eli itse näkisin, että esimerkiksi nuoret on sellainen kohderyhmä. Mahdollisesti sellaiset henkilöt, jotka ei olla vaikka mökkitahkolla, mutta eivät sitten tunne tämän alueen niin kuin muita asioita. Ja tosiaan tätä yhteistyötä me on tarkoitus tehdä muutenkin laajemmin, eli puhuttiin tästä Itä-Suomen tasoisesta yhteistyöstä, niin voin sanoa, että nyt meillä on jo markkinointisuunnitelmassa sellainen toimenpide, joka on nimenomaan tuonne opiskelijoille suunnattu, eli ollaan Itä-Suomen tasoisesti menossa muun muassa studiamessuille, jotka on joulukuussa. Eli meitä on mukana siellä Savonia ammattikorkeakoulu, tämä meidän maakunnallinen markkinointiohjelma, siellä on Itä-Suomen yliopisto, Karelia ammattikorkeakoulu ja Joensuun kaupunki. Eli yli rajojen tehtävää yhteistyötä ilman muuta on tarkoitus tehdä, ja muutamia koeponnistuksia, niin kuin tämä on jo tulossa tässä. Saivo Salmi sanoa. Joo, oikeastaan ihan muutama täydentävä vielä, mitä tässä oli. Yritin katsoa, että Satu aika hienosti jo vastasi useampaan hyvään kysymykseen, mutta jos siitä, joku kysyy siitä saavutettavuudesta ja siitä, niin se on ilman muuta, se itse asiassa oli siinä meillä niissä painotuksissa niin parissakin kohtaa. Eli nimenomaan tämä sijainnin ja saavutettavuuden kerronta on yksi niin kuin tämmöistä paikan markkinoinnin ihan kulmakiveä. Eli millä tänne pääsee, missä sijaitaan, millä tänne pääsee ja eri metodeilla, vitostie,
kiskot, lentoliikenne, kaikki nämä on tärkeitä ja sitä varmasti tullaan niin investoreille kuin yrityspäättäjille viestimään, mutta yhtä lailla se on tärkeää myös asukkaita houkuteltaessa, matkailusta puhumattakaan, mutta asukkaitakin houkuteltaessa, että miten oikeasti ne yhteydet täällä toimii, tänne ja täältä pois. Toinen asia, mikä nousi vielä esiin, tai haluaisin nostaa esiin, niin on tästä ylimaakunnallisesta, että on huomattavasti helpompi tehdä sitä ylimaakunnallista tai jopa valtakunnan rajojen ylittävää yhteistyötä, kun se oma maakunnan brändi, sen sisältö, substanssi on niin kuin mietitty kerran kunnolla ja varmasti sitä reivataan niin kuin jatkossakin, mutta tavallaan nyt on yksi hyvä vaihe kuitenkin saatu kirjoihin ja kansiin, mutta helpompi ottaa sitten muihin hankkeisiin niin kuin yhteyttä ja tehdä yhteistyötä, kun kotipesä on mietitty. Kiitoksia, ja haluaako kehitysjohtaja Asikainen kommentoida valtuuston tunnelmaa? Niin, puheenjohtaja, ihan lyhyesti. Jonne itse asiassa vastasi just tuohon kysymykseen. Tämä on minusta oikea kysymyksen asettelu, tämä erityisesti kun ollaan tässä rajalla, Pohjois-Savo, Itä-Suomi, niin edespäin, että en näkisi, että se on niin kuin joko tai, vaan että meidän strategia varmaan kannattaa olla tässä, että sekä että me ollaan näissä Pohjois-Savon rakenteissa mukana, niissä meidän kannattaa olla joka tapauksessa, mutta meidän kannattaa varmaan korostaa tätä meidän omaa sijaintiamme tässä keskellä Itä-Suomea, että meillä pitää olla tämä Itä-Suomi-aspekti, koska se on meidän etu, mutta sitten myös tämä Saimaa, niin kuin meidän valtuustostrategiassa on kirjattu, tämä Saimaan brändissä mukanaolo jollakin tavalla. Että raja on toisaalta niin kuin tarjoaa nähdäkseni myös mahdollisuuksia. Se Tarja Koskimaa, olet. Kiitoksia. Muutama sana tästä meidän omasta kentästä, eli tästä matkailuyrittäjien pienuudesta ja ehkä vähyydestäkin. Se on meidän omissa käsissä, eli meidän täytyy täällä tiivistää rivejä, ja sitä olemme tehneetkin, ja ei riitä pelkästään, että matkailuyritykset tiivistävät rivejä, vaan kaikki toimijat, ja siitä osoituksena on Potkuri ry:n perustaminen, eli Varkauden kehittämisyhdistys Potkuri ry, joka on perustettu toukokuussa, ja nimenomaisena tavoitteena se, että kaikki toimijat tässä kaupungissa, pienet, isot, toimialasta riippumatta, istuvat samassa pöydässä ja miettivät näitä asioita. Ja siinä pöydässä on yhtä lailla maakunnallinen markkinointihanke kuin tämän kaupungin tulevat kehittämistoimet muutenkin. Eli yhteinen keskustelufoorumi. Mehän teemme jo matkailullisesti seudullista hyvää yhteistyötä Pieksämäen, Heinäveden ja Joroisten ja Leppävirran kanssa. Sekään yhteistyö ei tule loppumaan, vaikka toivon mukaan saadaan myöskin tuo Kuopion maakunnallinen matkailu, joka tällä hetkellä, niin kuin Satu Laitinen tuossa kertoi, niin on kyllä ihan kovinkin sekaisin. Eli siellä kun saadaan vähän palettia uudelleen järjesteltyä, niin varsinkin tuolla kansainvälisellä puolella me tarvitsemme sitten näitä yhteistyökumppaneita vähän laajemmin, ja siinä tuo maakunnallinen matkailuyhteistyö on sitten ihan oma lukunsa, mutta siihen varmasti palaamme, kun Kuopio-Tahko-akselilla vähän asiat selkiytyvät ja tulee vähän konkretiaa, niin sitten mietitään, että miten Varkaus lähtee siihen yhteistyöhön mukaan. Mutta tätä yhteistyötä on kovin monella taholla ja sitä pitää olla myöskin hyvin, hyvin monentasoista. Ja tietysti tärkeintä tässä on se, että me itse täällä kehitämme Varkautta ja tuomme sitten sen oman hyvän palvelun ja tuotteet noihin suurempiin kuvioihin. Kiitoksia, ja tarkoitus ei ole, että tästä nyt enää toista kierrosta jatketaan. Teillä oli todella erinomaiset puheenvuorot, paitsi alussa, niin myöskin tässä minun mielestäni tämä yhteenvedon osalta, mutta valtuutettu Keto kuitenkin pyytää kommentointi. Puheenvuoro, ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Tässä tämä Tahkon nimi, mikä täällä on ollut esillä, niin miten te otitte siinä ryhmässä tätä Talvivaaran ongelmaa, mikä siellä on kuitenkin aika monelta tullut niin kuin näihin vesistöihin, niin onko se millään lailla ollut teillä huomiossa, koska se Tahko voi jossain vaiheessa olla myöskin rasite? Tämä nyt ei ollut tarkoitus kyllä, että me avaamme enää tätä keskustelua Kainuun puolelle, vaikka syytä on, koska ongelmat saattaa valua Savoon saakka, mutta sopiiko kuitenkin, että vielä lyhyesti tähän tällaiseen ylimaakunnalliseen puoleen sillä tavalla ehkä vielä sanoisitte, että kun meillä on kuitenkin Koli, Punkaharju, Savonlinna, Valamo, meillä on tosi kovia vetovoimaisia asioita, niin
olen itse ollut hyväksymässä tätä eri paikoissa ja pidän tärkeänä, niin kuin te toitte esille, että tämä on meille lisäarvoa tuova projekti kaikin puolin. Mutta jossain määrin me näemme täällä Varkaudessa johtuen meidän historiasta ja kansainvälisyydestä sen, että me emme rajoitu pelkkään Tahkon kaupunkiin. Tämä tuntuu olevan niin kuin Tahkon kaupungin matkailusuunnitelma, että me haluamme nähdä vähän, niin kuin täällä moni sanoo, vähän laajemmin, niin voitteko te vielä kuitenkin lyhyesti kommentoida, miten te vastaatte Varkauden kokeneen valtuuston palautteeseen? Joo, jos minä yritän, oikeastaan sen verran vielä haluan alleviivata, että kun tämä on, jos niin kuin voi vähän karrikoida, niin tämä ei ole matkailuhanke. Oikeastaan. Että sen takia tämä on juuri sen 10% verran matkailuhanke, kun yleensä se matkailu kiinnostaa niin paljon ihmisiä kuin tänäänkin tässä valtuusto arvoisaa jäsenkuntaa. Matkailulla tulee olla ja tulee olemaan ihan oma agendansa ja hankkeensa, ja jotta varmistettaisiin se, että se niinkin näkyvä ja kiinnostava osa kuin matkailun markkinointi ja niiden matkailijoiden houkuttelu ja tämä asukkaiden ja investointien ja opiskelijoiden houkuttelu ja markkinointi niin pelaa yhteen, niin sen takia tässä on niin otettu tämä kuitenkin 10% painoarvolla tähän mukaan. Ja niin kuin Satu Laitinen tuossa sanoi, niin meillä on tuosta logostakin tosiaan on kaksi versiota. Halutaan näyttää, että se tule yllätyksenä myöskään, että tämmöinen Kuopio-Tahko-logo on olemassa, ja sitä tullaan käyttämään aina, kun vaan siitä harkitusti on lisäarvoa. Mä uskon, että siinä on lisäarvoa myös, kun tänne houkutellaan alueelle esimerkiksi lapsiperheitä pääkaupunkiseudulta muuttamaan, niin sillä taatusti on suurelle osalle arvoa käyttäjänä. Niin sitten Tahkon palveluita usein tai vähän harvemmin, mutta sillä on kuitenkin arvoa. Mutta on varmasti asioita, jossa sitä Tahkoa ei edes käytetä siinä. Et esimerkiksi kun ollaan puhuttu investoreille tehtävistä työvälineistä ja materiaalista, niin mä sanoisin, että kaikissa muissa tapauksissa, paitsi matkailuinvestointien houkuttelussa, niin sillä ei ole siinä juurikaan lisäarvoa. Mutta siihen talvivara-asiaan mun on hyvin vaikea kommentoida. Kiitoksia. Tämä on juuri tärkeä näkökulma, että myönteinen mielikuva, se ruokkii elinkeinopoliittista muutakin meidän kehitystyötä, juuri niin kuin totesitte. Sen verran vielä valtuuttu Koivulla toi kyllä sinänsä hyvän esimerkin esille tästä menneisyydestä, että meillä valitettavasti oli Lakelandia ja meillä oli monia ylimaakunnallisia hankkeita, ja täytyy sanoa, että itäsuomalaiset eivät kyenneet sellaiseen yhteistyöhön kuin alueen kehitys olisi edellyttänyt. Ja meidän on tietysti tällä alueella nyt tehtävä itse omaa työtämme ja toivottava, että tämä verkottuu hyvin sitten myöskin muuhun Itä-Suomen työhön. Haluan kiittää teitä. Kiitoksia. Tämä oli tärkeä lisä meidän muuhunkin kehityskeskusteluumme, ja tämä kohta on käsitelty. Työjärjestyksen mukaisia aloitepuheenvuoroja ei ole pyydetty, näin ollen, kun todetaan, että ei. Ja sitten todetaan lopuksi, eikä ilmoitusasiana, että 21.10. kun on valtuuston talouttakin koskeva seminaari, pyritään vähän laajempaan kokoukseen, ja myös ajankohtainen sote-asia, sosiaali- ja terveydenhuollon tämä kehitysvaihe on varmaan tavalla tai toisella syytä siellä käydä läpi, koska asia on ollut myöskin maakuntahallituksen lausunnolla tänään sosiaali- ja terveysministeriöön. Niitä Keski-Savon kehitys ja sen myönteiset näkymät toivon mukaan voidaan sitten jossain määrin lähinnä oman sotemme työn pohjalta käydä läpi. No niin, ei ole muita asioita, joten todettaneet, että tämän kokouksen tarkastettu pöytäkirja pidetään nähtävänä kaupungin kansliassa 1. päivänä lokakuuta. Tänä vuonna kello 9.30–11.30 valtuuston kokous julistetaan päättyneeksi ja pöytäkirjaan liitetään valitusosoitus. Kokous on päättynyt.